Sitten lähdetäänkin seuraamaan takaysiä joukkue SM:ssä. Minä olen Timi Suni. Tässä on Tuomo Tanskanen taas, terve. Katsotaan tähän alkuun vähän hienoja maisemapätkiä Karkkilasta. Kaupunki oli kilpailun avokätinen sponsori. Hienoa. Meillä on Karkkilassa mahtava yhteisö tullut tähän frisbeegolfin ympärille. Niin kuin näkyy, niin kisalla oli paljon sponsseja ja täällä on hyvää pöhinää lajin ympärillä. Sitten päästäänkin itse asiaan. Tallin tallaajat johtaa 4 heitolla lohjaa ja 10 jatketaan. Joo, tässä on pari väylää vielä vähän, missä on puustisempaa, mutta sitten päästään tuolle avoimelle. Niin mä tiedän, onko lokeilla mahdollista oikeastaan saada enää tallaajia kiinni. Siellä on vaikeampi tehdä eroja. Kyllä, siellä voi käydä mitä tahansa vielä tulevilla väylillä. Väylä 10 on reilu 100 mittainen tämmönen mettäpillihkö. Siinä oli Nilsistä oikein esimerkillinen avaus. Harmi vaan, että jäi viimeisen puuhun. Kyllä. Vastaavasti Riku taas näyttää aika tyypillisen avauksen, että se yksi koivu siinä keskellä väylää pelottaa niin paljon, että sitten napauttaa samanteen tänne vasemmalle mörriin. Ai ja Johanneksilla otti kyllä pahat napsut oikealle. Ja Juholla jää kiekko näppeihin. Pahalta näyttää kyllä nyt lokeille. Pitäisi niinku pikkuhiljaa alkaa tekemään tulosta ja ensimmäiset puut napsuu vaan. Villellä ja 30 lyhyeksi nyt Raimolla on paha forepaikka ja huikee skippi. Vähän meni mörriin, mutta olisiko ringissä ollaan, mutta 98 metriä. Tali pääsee hakemaan täältä lisää johtoa. Olisiko tuossa 15 metriä. Tonilta hyvä haku, mutta vähän jäi. Nils nostaa pois ja Juho hakee. Vähän jää tässä käteen. Katsotaan mitä Johannes tekee. Varmasti keskellä. Kyllä, se oli tärkeä. Siinä olisi melkein niin kuin selkäranka alkanut katkemaan. Tuosta olisi jäänyt vielä lisää tappiolle. Pidetään edessä heitossa ja kaikki on vielä auki. Väylä 11 tiukasti kartaa koko matkan oikealle. Oikean käden backhand ansalla pääsee kaikista pisimmälle, mutta forella pääsee lähes puttipaikoille, jos hyvän kulman saa. Fore on aika varma, mutta tässä on tosi vaikea päästä rinkiin. Tämä on kisojen toiseksi vaikea väylä ja voisi melkein sanoa, että tämä on vaikein pirkotettava. Kyllä. Näyttää siltä, että 3 pirkkoa tuli finaalikiessillä. Toni avaa hyvin keskellä väylä, mutta silti pitkä matka vielä kupille. Ja Antti hakikin sitten vähän. Antti yrittää hakea tätä ylälinjaa, mutta ei se tälleen niin kuin keskikesällä. Siellä on niin paljon lehtiä kyllä, että sieltä on vaikea mahtua. Kyllä. Villekin ottaa siitä forea. Oi, vähän, se jäi näppiin. Mutta aika hyvät kikit taas keskellä väylää. Keskellä väylää. Tyypillistä Ville. Raimo hakee todella tiukasta. Aika pienestä välistä. Ja siihen nähden aika loistava lopputulos. Kyllä. Olisiko mennyt 15-16 metriä? Pääsee hakemaan sitä kakkosta. Niin, jos laittaa varmasti alle ja Rikulle jääkin sitten vaan laittaa pönttöä. Ei riittänyt. Johannes, no. Jotain 15 metriä. Ei huono. Mut ringin ulkopuolelle, nyt on jännät paikat Juholla. Ja varmasti. Hieno putti. Hieman haaralta. Joo. Varmasti oikea alalaita. Kyllä. Siinä tuli tärkeä kavennus lokeille. Ero enää 3 heittoa. Sitten olisi väylä 12. Tää on Karkkilassa ehkä niitä semmosia harvoja väyliä, joissa tarvii oikeesti ison kädet pääsee puttaa kakkosta. Tai sit pitää pienellä turvalla ottaa skippeä siitä. Kyllä, alakautta pääsee skippailemalla puiden välistä, niin
just se reilu 120 metrisellä heitolla kupille, mutta tuolta ylhäältä tarvitaan vähintään 140 metrinen käsi, että päästään sinne kympin rinkiin. Se nyt ei ihan nähty, mitä tuolla Johanneksen heitolle kävi, mutta vähän lyhyeltä näytti. Siinä Juhokin lipsahtaa. Ja joo, se oli liian tiukka linja, se tippuu. Keskelle vähän. Dropparin viereen. Rikulla varmasti riittää käsi tuolta ylhäältä. Katsotaan, lähteekö ylhäältä vai alhaalta. Okei, Riku ottaa alalinja. Näyttää hyvältä. Hyvät skipit ja mun läpi vikoista puista. Hienosti rinkiin. Niin, sillä ei hirveästi ole vaihtoehtoja, kun runataan ihan sisään. Ja joo. Hieman liian tiukka. Mandopuu. Lokeilla nyt ei tässä oikeastaan mitään muuta jäljellä tuolta etäisyydeltä, kun laittaa mahdollisimman lähelle vaan Ilen. Mistäkin aika esimerkillisen siitä. Raimu pääsee koittaa jotain. Haetaan jotain todella tiukkaa linjaa. Ei. Vähän liian. Joo. Skipit näköjään meni tonne puskaan asti. Silti avonainen paikka ja Antti laittaa. Hieno birdi. Kyllä. Ero menee takaisin 4-4 heittoon. Sitten mennään väylälle 13. Me yhdistettiin näihin kisoihin väylät 13 ja 14 pitkäksi par neloseksi, joka pelataan tuohon nurmi 14 koriin tuonne auringonlaskusuuntaan. Ja tässä on pelaajilla itse asiassa muutama vaihtoehto avausheittoon. Kerrotko Timi, minkälaisia vaihtoehtoja löytyy? Joo. Safety heitto on tuolta oikealta backhand hyseri sinne 14 etutiille ja kuvassa näkyy pieni aukko tuolla edessä, josta voi hakea suoraan kupille tai isokädet hakee tuolta kaikkien puiden ylitse sitten suoraan kupille. Joo, tuossa Toni näyttikin sen hyvän perusheiton keskelle sweet spottia ja Antti hakeekin sitten sitä isokäsilinjaa tuolta ylhäältä ja osuu ja hienosti osuukin linjaa. Ihan ei riitä kupille, mutta siitä on helppo ottaa pirkko, ei sitten 25-30 metriä enää. Kyllä, todella upea. Ville heittää linjojen välistä. Ja aika hyvä, pikkusen pitkä ehkä, mutta eiköhän tuo Raimo pääse koittaa tai muuta. Raimo hakee tiukasti sieltä pikkukäpistä. Ihan ei riitä. Ei tule läpi. Mutta ilmeisesti se on kuitenkin parempi paikka jatkaa, että se Ville heitto meni sen verran pitkäksi. Kyllä. Korin takana autti on noin 10 metrissä. Lyhyt nurtsi skippailevasti. Juha hakee piikkihyssellä turvallista lähestymistä. Tuli johonkin 7 metriä. Johanneksella sama ei idea. Ei oikein muuta vaihtoehtoa Johanneksella, kun hakee vatsamaisella heitolla vaan kuppia sitä. Pituus oli parempi, mutta vähän liian leveä. Kyllä. Rikulla on tiukka paikka alle. Hienosti sai ansannut kulkemaan tuolta. Ja Nils varmaan hakee tosta ihan vaan forella sisään sitä. Tää on sulla komea eagle kyllä nähdä tähän. Ville ottaa ylimääräiset sentit pois. Joo. Se ei ehkä tästä kuvasta välttämättä välity, eikä nyt kisoissa niin tullutkaan, mutta tosta järveltä puhaltaa monesti semmonen ikävä vastatuulinen. Ei oo ihan mikään gimmiputti. Ei missään nimessä. Ville ottaa varmasti. Kyllä. Pöydit tästä molemmille ja ero pysyy samassa. Sitten väylä 14. Meillä on näköjään vähän vanhan dronen kuvaa tästä, mutta tuo kori on siirrettiin kisoihin parikymmentä metriä tonne järven suuntaan. Ihan vaan, jos on sulla semmoinen tyypillinen keli, missä sieltä järveltä tuulee, niin vieraspaikkakunta sitten kun heittää iso hysseä tuonne puskan päälle, niin ne leijailee monesti tuonne toisille väylille. Tämä on turvallisempi vaihtoehto heitellä tuossa laitaa pitkin. Siinä molemmat Nils ja Riku löytää ringin komeasti. Forella toinen ja backhandilla toinen, että molemmat heitot on oikein hyviä tähän väylälle. Joo, ja Juho suorittaa kanssa oikein mallikelpoisen foren siitä. Tämä väylähän on tällaisena tietysti paljon helpompi kuin se normaali layoutissa, mutta tämmöisiä helppoja väyliä on mukavaa ottaa sinne väliin. Kyllä, pari vaikean väliin aina mukava, yksi helpompi. Joo. Siitä tulee omanlaista painetta, kun joutuu ottaa välillä pakko kakkosia. Kyllä,
jonka Toni tässä nyt hienosti ottaakin. Ja Ville perässä. Kyllä. Tässä olisi neljä väylää jäljellä ja ne neljä heiton ero, että nyt alkaa lukella olla pikkuhiljaa kiire. Nyt onkin sitten ne kaksi väylää, mistä sitä lukemaa voidaan ottaa. Joo, nämä on nämä takaisin par neloset, mitkä meillä normaalistikin on layoutissa. Näistä voi ottaa lukemaan huonolla avauksella. OP on tuotu vähän lähemmäs tuota väylää, että tehty hieman tiukemmaksi tämä kuin normaali peli. Joo, ja sitten tuossa on joku 30 metriä ennen korjaan toi vielä toi mando, mikä pakottaa heittämään tuonne pilliin tavallaan. Niin sillä avausheitolla on väliä, että missä se on, että jos se on huonoa paikkaa, niin se kyllä, ei ole välttämättä enää niin helposti lähestyä sinne korjalle. Kyllä, kun estetään ne isot hyssät sieltä oikealta, niin Antti painaa pitkää heittoa. Joo, talilla oli kaksi upeaa avausta kyllä. Kyllä, tuosta on hyvä jatkaa aivan suoraan eteenpäin pilliin. Vielä jää kyllä nyt vähän räpylää. Kyllä. Ja se imeytyi sinne pitkään nurtsiin. Nyt tuossa Raimolla pakko saada sisään. Raimo heittää varmassa kulmassa ja vähän lyhyemmän kuin pakko kyllä saada sisään. Niin. Joo, se oli aika pakkohyssen näköinen, mutta tärkeintä, että se on sisällä, siitä pystyy jatkamaan. Kyllä, tuosta on itse asiassa oikein hyvä jatkaa forella, että siitä saattaa jopa skipata sisäänkin. Että joo, se oli komea lähäri. Olisiko 5 metriin mennä? Kyllä. Siinä Johannes hakee sitä skippiä selkeästi. Ja ei tule nyt vähän nappaamaan. Ringireuna on vähän lyhyt. Nilsillä ihan suora, noin 50 metrin eteenpäin. Ja eikö ole hyvä näköinen linja? Pikkusen lyhyt. Riku pääsee varmasti hakemaan tästä vaan sisään. Kyllä, sieltä lähti aika napakasti. Linja oli hyvä, hieman korkea ja tosissaan takana löytyy autti noinkin läheltä, että mikään helppo väylä tämä ei ollut. Komeat suoritukset molemmilta. 3 väylää eroja tai jäljellä ja 3-4 heiton eroja. Nyt tarvitaan jo pientä ihmettä. Sitten väylä 16, par 4, 225 pitkä, Karkkilan pisin väylä. Ja hirveästi mitään vaaraa ei ole, OP:t molemmilla puolilla, mutta muuten lääniä piisaa heittää. Kyllä, tässä on lähinnä ainut haaste on se, että paljonko sitä haluaa haukata sillä avausheitolla. Että väylähän on leveä kuin mikä, varmaan 30-40 metriä melkein leveä, mutta sitten käykin näitä, jos kyllä haetaan vähän liian isoa, että nyt grippasi siinä Rikulla jo pahasti kiinni ja auttiin. Nyt en nähnyt minne lehti, mutta niin, siellä ai, vähän karkaa vasemmalle. Harmillinen pyörähdys autti. Nyt on kyllä lokkien paikka sitten ottaa kiinni. Best shotissa autot on kuitenkin aika harvinaisia. Juho on varmasti väylällä, niin Johannes voi hakea jo vähän pidempään. Ja komea heitto. Kyllä. Se on semmoinen 130-135 metrinä. Sitten jää aika lyhyt, joku 90 midari näin jäljelle. Siinä Toni löytää puita ja Antilla on tiukka paikka laittaa vielä, että saadaan paari tästä vielä talintallaajille. Tämä näköjään tuon ylälinjan ihan hyvän näköinen, mutta pitkäksi oltaisiin menty, mutta sitten puu heitti taaksepäin. Kyllä. Olisiko sitten parikymppiä jäänyt vielä? Nyt on kyllä lokella chanssi. Ville heittää midarin loistavasti rinkiin. 6-metrinen jäljellä. Raipe kattelee taivaalle siihen malliin, että nyt haetaan. Kyllä. Ja komeasti tulikin. Hienosti. Melkein pulsaa osuma. Kyllä, siinä ei ollut. Meillä on paljon vajaa, että olisi saanut Eaglen tästä. Nils heittää pienen roiko, ei riitä. Ja Rikula ei ollut kovin lähelläkään tällä kertaa. Tässä lokisi nyt 2 heittoa kiinni sitten. Joo, 2 väylää jää jäljelle, 2 heittoa eroa. Nopeasti se voit mennä, se johto. Kyllä, tästä saatiin vielä kunnon kisa kultamitalista. Täällä 17 par 3 pituutta taas hieman alle 100 metriä ja OP:ta ei tällä väylällä löydy, mutta puita on loppupäässä. Joo, tässä ei ole ensimmäisen 70 metriä mitään haastetta, mutta tässä on ongelmana
Voiko sitä heittää tarpeeksi matala vaan, että se menee tuosta alta niin kuin rinkiin? Tässä oli niin kuin Villeltä esimerkki heitto siitä, että se karkaa vähän ylös, niin tuossa on sen verran suojapuita, että kyllä. Ei ole oikein puttia tuosta paikasta. Raimonkin lipsauttaa vähän vasemmalle. Tässä nuo sähköpylvät kuitenkin päästä kiertämään selkeästi oikealta puolelta ja sitten ennen tuota isoa puuta niin peidata sisään. Toni jatkaa samaa mallia vähän liian vasemmalla. Vähän jäi. Anttikin laittaa vasemmalle. Tämä nyt tuli vähän hämmentävää. Tämä ei kuitenkaan niin kuin normaalisti sinänsä hirveän vaikea väylä. Ai, kun oli hyvä runi. Sen verran päästiin puista kuitenkin läpi, että Rikulla oli paikka sieltä kakkoselle. No, 15 metrin putille. Ei uppo. Lokitkin on päässyt läpi, että sieltäkin haetaan birdia. Kyllä, pari metriä lähempänä. Nyt tästä olisi tärkeää naulaa sisään. Niin pääsi viimeiselle väylälle niin kuin ahdistelee oikein kunnolla. Ja Johannes laittaa. Todella ja tärkeä birdi. Vielä ja hyvin nappaa vielä oikealta puolta kiinni. Ja näin se 4 heiton ero on vaan kadonnut ja nyt ollaan vaan enää heiton päässä. Kyllä, saadaan kunnon jännitysnäytelmä viimeiselle väylälle. Viimeisellä väylällähän meillä on näissä kisoissa ollut tapana laittaa tuohon tuommoinen lisäjännitys. Tämähän on muuten, tai oli Hazardinkin kerran, niin oli kisojen helpoin väylä. Tästä pelattiin melkein 0,74 heittoa alle paarin. Että ei paljon toi Hazardi nyt pelottanut. Mutta joo, pelihän toi Hazardi käytännössä tuu, jos vaan perusheiton pystyy heittämään. Se on sen verran kaukana tuosta korista, mutta mentaalipuolelle se iskee helposti. Joo, siinä Johannes pistikin ihan mainion heiton johonkin 7 metriä. Joo, ja siinä Juholla Juho selkeästi haki jo houlia siitä, mikä tietysti on ihan asiaan kuuluvaa. Että siitä Riku hakee varma. Ja Hazardi. No nyt on Nilsillä paha paikka, että jos se nyt lipsauttaa Hazardiin, niin sieltä tulee logit tasoihin ja parhaimmillaan ohitse. Varmasti keskelle ja feidaako. Ai, hieno heitto. Alle 5 metrin todella varma heitto. Ottaa siis jotain paineita, Villen pitää upottaa ja Villehän upottaa. Hyvä kakkonen siitä. Nyt on jää pienet paineet talille sentään. Että Toni upottaa tämän ja sitten talin talla, että on Suomen mestari. Kyllä, varma suoritus. Ja uusinta vielä voittoputista. Sinne he lähtee. No, lopputuloksena talin täällä, että 11 alle ja lokit 10 alle. Ja oikeastaan paremmin ei viimeisellä kierroksella pelannut kuin 7K, joten talille 2 pistettä ja lokille 3 pistettä. Ja näillä puheilla sitten talille mestaruus. Kyllä. Suomen mestaruuden vei tänä vuonna avoimessa sarjassa hyvällä pelillä. Se yksi pogillähän oli. Olisitte me Eaglekin. Niin otit, se kyllä Eagle. Se on aika hieno. Elikkä siis talin tallaaja. Joukkue Frisbee Golfin Suomen mestareita 2018 talin tallaajat. Miltä nyt tuntuu? No nyt on ihan mahtava fiilis kyllä, mutta aika tiukka kamppailu oli loppuviimeksi. Jäätiin kuitenkin voitolle. Kerro vähän, miten tämä päivä varsinkin finaali sujuu. No tämä oikeastaan lähti tosi hyvin käyntiin. Me toisella väylällä päästiin 2 heiton johtoasemaan ja sitten saatiin 4 heiton kaula. Mutta loppuvaiheessa niin se kaula supistui yhteen. Vikalla väylällä oli vielä aika jännittävät paikat. Mites tänä vuonna käytetyt radat, Karkkila ja Kaatis? Ihan mahtavia ratoja. Mun mielestä Karkkila ja Kaatis on molemmat Suomen parhaita ratoja. Ja tänne on mukava tulla Karkkilaan varsinkin, kun täällä on aina nurmikko leikattu. Ja niin siisti tämmönen metsärata osaksi puistoneen. Ja Kaatis nyt tietenkin on ihan yksi parhaista. Mites nuo pelimuodot upposi teille? No ne oli tosi mielenkiintoisia, toi pisteiden jako. Et en ole vastaavaa peliä ikinä pelannut. Niin oli tosi mielenkiintoinen. Et me oltiin koko ajan kaula kaulan tuolla noin tasan tilanteessa oikeastaan jatkuvasti noiden lokkien kanssa.
Iiro, Suomen mestaruudet on ratkaistu. Miten se viikonloppu sujui? Yllättävän hyvin. Ei ollut niinku hirveästi tuollaista säätämistä. Et kaikki esityä niinku palkittiin tällä kertaa. Ja koko organisaatio hoiti asiat tosi hyvin, niin tämä meni tosi hienosti. Ei tullut hirveästi valituksia eikä mitään pieniä kyseenalaistuksia aina tule, mutta tosi hyviä virheistä opitaan ensi vuodelle. Tai sitten seuraavan kerran, kun pidetään jotain isompaa, mutta tosi kivasti meni ja ihmiset oli iloisia. Kaikki sujui tosi hienosti. Vuoden 2018 joukkue frisbeegolfin Suomen mestaruudet on saatu ratkottua. Karkkila Frisbeegolf-seura kiittää katsoja seurasta ja nähdään väylillä.